No niin, tervetuloa uuden vlogin pariin. Tässä on just meripäivien avajaisparaati alkamassa. Toke lähti mulle kuvaajaksi sinne kameran taakse. Ollaan tosiaan soittamassa tuolle tanssiryhmälle tässä musiikkia. Meillä on tällainen Avo Pemari kolmossarjalainen tässä ajoneuvona. Viime sunnuntai laitettiin vähän musavehkeitä siihen uusiksi ja toivotaan, että se kuuluu nyt tonne yleisölle. Täällä on noin 30 000 ihmistä odotettu, mutta veikkaan, että se ainakin tuplaantuu se määrä, ketä on katsomassa paraatia. Tanssiryhmä ei ole vielä tullut tänne, mutta tässä on nyt vielä yli tunti, että tää alkaa tää paraati. Voitaisiin tässä vähän kuvailla näitä ryhmiä ja ajoneuvoja, mitä tänne on tullut. No niin, meripäivän avaiset oli siinä. Oli kyllä kiva kruisailla siellä ihmisten seassa. Käytiin siinä sitten vielä vähän paraatin jälkeen ajelemassa keskustaa ympäri ja lennättämässä tuossa kopteria vähän siellä, niin kuin tuossa jo äsken näittekin. Huomenna olisi sitten tarkoitus mennä vähän sinne alueelle kiertelemään ja kattelemaan, joten nähdään silti. Kerro perjantain meripäivän fiilikset. Just tultiin, hirveä nälkä, me haluan nyt vaan ekaksi muikkui. Elikkä ainut tavoite on nyt saada muikku. Ja valkosipulikastike. Ja valkosipulikastike. Voiks nyt sanoa, että on meripäivät alkanut? Käytiin tuossa testaamassa tuollainen Burger Bros ravintola, mikä ilmeisesti kiertää niin kuin näitä kesätapahtumia. Oli kyllä ihan 5/5 hampurilainen siellä. Voin suositella. Tulin tähän parturiin kesken meripäivä.
No en oikeesti tullut. Nyt on meripäivä perjantai. Tuotiin tähän saunan työpaikalle, kun se on tässä Kotkan keskustassa, niin meidän kamppeet. Tähän on ihan kätevä tulla. Ja lähdetään tästä seuraavaksi minnekäs muuallekaan kuin Muikuille. Ja eilen tosiaan unohin sanoa, että täällähän on tänä vuonna siis meripäivien kanssa samaan aikaan noi kansainväliset suurmarkkinat sekä toi Tall Ship Races tapahtuma. Niin sen takia tää on näin sekaisin tää koko kaupunki ja tää on näin iso tää tapahtuma. Elikkä toi Kotkan meripäiväthän on jo muutenkin niinku Suomen toiseksi suurin tapahtuma, niin nyt tää on varmasti, veikkaisin, että Suomen suurin. Lähdetään katsomaan miltä meripäivät näyttää perjantaina. Mihin paheisiin se Toke on täällä oikein niinku langennut tänään? Toi ei nyt lähde oikein minneen suuntaan tois kumpan kaataminen. Onko sulla mitään sanottavaa puolustukseksesi? Pikku viko on helppo korjata. Toi pääsee kyllä niinku loppukevennykseen ihan selvästi. No niin, eli käytiin ne muikut tossa syömässä, koska muikut for life. Tultiin tähän kaverin veneelle nyt hengailee loppuillaksi. Pitää lähteä tänään aikaisin nukkumaan, koska huomenna on 8:30 herätys. Näette sit huomenna minne ollaan menossa. Mut ei kai siinä mitään. Vietetään tässä loppuilta ja nähdään huomenna. No niin, Tommi siellä vlogissa taas. No niin, täällä ollaan taas. Mihin ollaan lähdössä tänään? Saareen mennään tänään ja... Mikäs siellä on happeningi tänään? En mä tiedä, vissiin joku volley. Tää lähtee lentopalloon paiskiin. Sitten täällä on Moona. Moona halus kans päästä vlogiin. Mutta on kyllä vulgaaria tollanen tupakointi niinku tässä televisiossa. Tää kuitenkin näytetään Ylen niinku prime timena. Se on paha. Päivää. Terve. Päivää Jessica. Tässä just botski lähtee. Tässä on joulupukki saatu matkaan. No niin, eli tultiin tänne Varissaareen. Täällä on tää Vaakkuvolley tapahtuma ja tää on ainakin itselleen vähän niinku sellainen meripäivien kohokohta aina ollut tässä näin. Täällä on tosi hyvä meininki. Musiikit soi ja Tommi juo aamupalolonkeroa siinä ja jengi pelaa lentopalloa, mikä nyt ei ainakaan itselleen taas yhtään se niinku pääasia tässä näin. Ja mikä sun pääasia? mun pääasia on toi nesteyttäminen, mut sitä ei taas voi vlogiin laittaa. Ja ei mitään, katsellaan tässä pelejä ja meillä on tässä tällainen porukka tänään kasas. Ja jos jengi ihmettelee, että miksi Saana on niin harvoin näissä vlogeissa, niin johtuu siitä, että se on töissä 24 tuntia vuorokaudessa. Katsotaan minkälaista kuvaa täältä saadaan.
oli siinä. Ja me tehdään nyt sillä tavalla, että mun meripäivän vlogi loppuu tähän, koska Hille ei ole enää mitään kuvattavaa, saatikka sellaista, mikä niinku olisi lasten silmille sopivaa. Joten sanotaan tässä vaiheessa, että se on moro. Ja jos koitte, että vlogi oli katsomisen arvoinen, niin etteköhän jaa sen jossain sosiaalisessa mediassa. Nähdään ensi kerralla. Se on moro.